Jou, moro moro moro, VHS Finlandista taas terve. Joo, uusi paketti on saapunut, niin katsotaan mitä siellä on. Kuvaan taas uuden video, nää on hyviä. Joo, siellä on mun nimi, joo, älkää tulko häiriköimään. No satana, avataan satana. Mitäs? Kukas? Nää on näitä venäläisiä toimintavideoita. Capitol Video, joo, siis niinku... Ei saakeli, siis taas uusta seikkailuelokuva nykypäivien neuvostoarmeesta. Noniin, tuossa on selvästi niinku tekstille paikka olisi ollut, mutta ei ole varmaan jaksettu kirjoittaa sitä. Mullahan on näistä kyllä 2 muutakin. Missähän ne täällä hyllyssä oikein on, Tää on tosi hyvä tää neuvosto Rambo. Katsotaas, ei saatana, mihinkähän mä oon pistänyt. Ei nyt näy. Ei nyt yhtäkkiä näy neuvostorampoa tuolla. No joo, kuitenkin. Mä ehkä joskus näytän sitä, mutta niinku... Joo, mä katsoin Neukkurampo kerran ja... Oon se itse asiassa 2 kertaa kattonut Se on se iskuryhmä, Capitol Video, Neukkurampo. Ja... On kyllä niinku... Siis kadun sitä, että olen käyttänyt aikaani elämästä tämän katsomiseen ja... Varmasti katun tätäkin, mutta... Kuitenkin. Ihan tyylikäs kansi siinä mielessä, että tässä mies viihtyy. No mitäs muuta? Katos. Oi. Angel of Heat. Mulla on aikaisemmin ollutkin tää jo, mutta nyt ostin se uudestaan, kun onhan tää nyt hieno. Tässä on tää Marilyn Chambers. Ja huom, tässä on sen tissit, mikä on niinku jokaisen VTC-videon siinä missä on 4 kuvaa niitä alussa, niin se on tästä leffasta, jos ei joku tiennyt, niinku. Kyllä. Pelastakaa maailman, jadi. Angel of Heat, jep. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä. Tää onkin aika pieni pussi, mutta kuitenkin. Ai. Van Damme. Haastaja. No retreat, no surrender. Uskomatonta settiä. Uskomatonta. Karaten kova aktion uutuus Jenkeistä. Ui. Mä en ole kyllä ikinä nähnyt tätä nauhaa livenä missään, mutta tässähän se nyt on. Tässä se on. Tää on niinku erittäin kova filmi. Hienosti tässä kannessa niinku esitetään, ja siinä trailerissa muuten, mä voin linkata sen tähän alle. Puhutaan, että taas Van Dammen niinku elokuva, mutta eihän se Damme ole tässä kuin ihan vähän aikaa. Mitähän se on, ehkä maks 10 minuuttia. No kuitenkin. Haastaja. Se on muuten semmonen, tuolla, jos olette Tampereella päin nyt tuossa ensi viikonloppuna, niin siellä on Cinemadromea esitetään Van Damme-elokuva Bloodsport. Eli kaikki katsomaan, jotka eivät ole nähneet, ja kaikki, jotka on nähneet, niin katsomaan siitä. Mutta siinä nyt oli tämänkertainen paketti. Ei sen kummempaa. Tilataan taas lisää ja palataan sitten asiaan. No niin, terve!